Puli. MC-mällä vähän simassa ehkä, pienessä. Ihan vittu sano. Sä leppää. Upi-hommia. Joo, se sanoipa. Ja mitä sanoo kun... This is empty. Aloita kun tehdään nimittäin lisää vähän niinku näitä. Ölpsä. Ihan selvempää tässä ollaan. Ihan selvempää, kato. Pasi, siinä on sullekin ollut. Oletaanhan pikku ölpit. Otetaan pienet ölpit. Pienet ölppihommat, kato aina. Pienet ölppihommat. Joo. Oi saatana. Nyt se on porttikielolla. Porttikielolla se on vittu pupi. Jätkä ei lähtenyt sieltä perkele Poke sanoo, että pihalle, niin MC meillä lähti Nortille. Mitä vittua saatana. Porttikielto jonnekin vittu jämäseen pupiin. Ei saatana. Pitää ottaa vähän öljyttä. Pakottaa niitä kun ei vähän öljyt. Öljyt. Mutta hei. Sano mitä semmonen homma. Semmonen homma. Ei vittu. Ei hyllyä. Mitä? Ei Pasi hyllytä. Ei. Lisää olutta. Niissä on lupi. Hei, pistähän Make jotta rockia soimaan. Pistääkö minä vähän rokettirollia? Pistääkö minä tätä? Turpa kii! Mopelti kii! Turpa kii! Mopelti kii! Turpa kii! Oh, vittu kun ei saada osuuttahan saada. Otas turpa kii! Vittu mä en osuuttahan saada. Pistähän rocki soimaan. Ota mä pistän vähän rokettirollia. Turpa kii, mopelti kii! Hei kuuli, turpa kii, mopelti kii! Turpa kii! Ai vittu! Turpa kii, mopelti kii! Hei kuuli, nyt lähtee nimittäin hei. Rokettiroll. Ota kun mä otan tätä MP3. Simahits. Lämydiä. Pilke silmä kummassa. Vielä paremmin, ollaan vaatteet pois. Ollaan just hyvä. Pois. Ei.
Pienenä poikina siimas leikittiin. Pistää kun nyt vähän Simahits. Maiseltiin ja alustan maistellaan. Oi vittu. Pistä sattumaan. Hei, kuuluu, laita vaatteet pois. Ota vaatteet pois. Hei, nyt on nimittäin ihan vittu hyvä biisi. Ihan vittu hyvä biisi. Mitä kaikkea kesäkuumalla voikaan harrastaa? Voi festareilla sammua ja oksentaa. Vai tahtoisitko hullun lailla rakastua? Täyttä ymmärrystä vailla, baby I love you. Dude. Joka vilkumaani turpaki ja peltiki. Kolme pullaa leijona. Joka jätkä miettii. Ilmassa ulkoa taikaa on. Niityllä kirmaa raavasti maastoon. Ota vaatteet pois ja kuuluusi. Vaatteet pois oli heitä kuusi eikä kännissään. Takuulla on. Ota vaatteet pois ja kuuluusi. Vaatteet pois oli heitä kuusi eikä kännissään. Takuulla on yksikään. Vaatteet pois. Kuuntele paljon. Vaatteet pois ja kuusi. Pois oli heitä kuusi. Kuusi raivaa. Pois ja kuusi. Yksikään. Oi vittu. Kuusi. Vaatteet pois, oli heitä kuusi. Hei, nyt pitää lähtikö nyt Nordille? Nordilleko? Nordille. Lähdetäänpä käymään Nordilla. Lähdetään käymään Nordille. Eikä tämä tarina ole todellakaan palturia. Lähdetään käymään kun